Hei ja tervetuloa mun ekalle videolle. Mä en tiedä miten tässä pääsi oikein käymään näin, mutta mä veikkaan, että sanonta seura tekee kaltaisekseen. Piti tässäkin tilanteessa paikkansa, nimittäin hyvä ystävä Mikke Freeman alkoi vuosi sitten kuvaa videoita ja mä sanoin sille jotain sinne päin, että jos se vuoden tekee niitä videoita, niin sit mäkin alan tekee. Varmaankin videon pääroolissa tulee olemaan tämän päivän jalkatreeni. En kyllä odota yhtään sitä. Eka treeni piti olla helppo. Tai helpompi kuin tää toinen. Ja mä olin niin rikki. Ja tää oli vielä se helpompi vai? Tää oli joo. Mut saa nähdä. Toivottavasti se on sitten katsojan silmistä mukavaa katsottavaa. Siinä se olisi PVO-ateria. Jos coachi käskee, että syö muroi ennen treeniä, niin silloin syö muroi ennen treeniä. Ei sille maha minkään. About 1,5 tunnin päästä aloitellaan treeniä. Syön tän, mä lähden sit kävelemään Mikelle. So if we train hard as fuck, in his words, I'm quoting him, he'll give us some sushi. Sitten lähdetään. Kätevä homma, että satuin nappaa kämpän Porvoosta tosta ihan Miken läheltä, niin jos ja kun mulla ei autoa käytössä, niin se on muutama minuutti kävelyä. Mä oon Mikellä ja sieltä saa aina kyydin. Ja sit nopea oon tässä, vaikkei sulla vielä tässä. Kyllä jengi tietää MP3 tuttu Pre-Fire. Se pitää olla hallus. Mä laittelit jotain, että pitää heität sen autolla ja joo, no 2 sarjaa RDL, se on ainoa mikä oikeastaan selkää kuormittaa. Liikepankki videot otin koneelle kortilta. Sit suoraan karkkivyyteen. Ei sulla on rakepää. Ai, otan mäkin. No, voisinhan mä ottaa. Ei sit oteta täältä mitään. Do not eat. Onneksi tää on mun video, niin mä voin leikkaa kaikki tommoset kohdat pois. Oliks tää se? Tää oli muuten se. Hyvä. Mä just tajusin, kun mä laitoin tän scoopillisen tätä pre-workouttia tonne. 1 annos tätä on 20 grammaa. Melkein 1,5 annosta tota. Eli no kofeiini on ainakin sellainen 0,5 grammaa. Tänään ei oo tekosyytä. Mulla ei oo ite. Joo. Niin video siitä, että pohkeita kannattaa treenata polvi suorana, ojennettuna. Sen takia, että silloin kaksoiskantalihas, joka ylittää sekä nilkka että kasvaa. Joo, en kuunnella sanaakaan mitä Mikke sanoi, mutta sen mä kuulen. Yes. Mulla on sulle ehdotus. Sä autat mua kuvaamaan hullun salieditin, sä autat mua editoimaan sen ja vastapalveluksessa mä palautan tän kameran ehjänä sulle. Miltä kuulostas? Kuulostaa ihan diililtä. Se on sillä sovittu. Yes sir. Lähdetään treenaamaan. Phone started jumping, what a day. Swear to God I need it, now I can't afford to wait. I just had a fan hit me up from Kuwait. Told him this would happen and we not a minute late. Seen him down bad, now they tryna hate. Same ones try to hit me for the raise. Got a meal, now they coming with a blaze. Check the numbers fam, I swear I'm getting paid. I'm a don just like the Perrier. It's one time when I'm looking at a face.
you need, yeah. Man, I got it, wow. With the team, hey, we about it, get the cream, yeah. Why you slacking? Why you talking all the top, boy, you capping? What you need, hey, yeah, I got it, with the team, yeah. We about it, wow. Get the cream, yeah. Why you slacking? Why you talking all the top, boy, you capping? Yeah, why you capping? Why you capping, no? Feel like a rubber band, I've been snapping, no. Yeah, I've been up here with my team, so you know this what I mean. We been going up like NASA, bro. Run it up. I swear we getting these numbers up. This time we back, then I'm coming up. I'm about to mess y'all summer up. Been in the lab like all day. I hit a J like Beyonce. I saw him coming from far away. We need it all way. Hey, what you need, yeah. Man, I got it, wow. With the team, hey, we about it, get the cream, yeah. Why you slacking? Why you talking all the top, boy, you capping? What you need, hey? Oi vittu. Meillä jalat aika loppu. Enää 2 sarjaa. Sitten lähdetään kotiin itkemään. With the team, yeah. We about it, wow. Get the cream, yeah. Why you slacking? Why you talking all the top, boy, you capping? Boom. Se oli siinä. Oli siinä. Hei, kiitti sulle, että sä katsoit just tän meikän videon. Toivotaan, että tässä nyt tuli uusi harrastus ja seuraava tippuisi tässä pikin mitä. Siihen asti, se on moikka.